Olemme nyt Rajatiedon keskuksessa Helsingissä. Tarkoituksenani on haastatella Rajatiedon pitkäaikaista moniottelijaa. Hän on Olli Kalajoki. Hän on medioja, hän on selvennäkijä ja hän on ollut tällä alalla varsinkin 40 vuotta, ellei vähän enemmänkin. No niin, annamme siis puheenvuoron Ollille. Ehkäpä Olli valoittaa hieman, että kuinka hänen median tarinansa on saanut alkunsa. No joo, tämä matka medioksi on ollut kyllä aika mielenkiintoinen matka. Ihan sieltä lapsuuskodista Pomarkusta vuoden 1948 lopulla olen syntynyt, niin tähän hetkeen, jossa nyt ollaan. Nämä ensimmäiset mediakokemukset olivat 2-vuotiaana, kun näin noita henkeleitä. Makasin siinä silloin mummoni selän takana vanhanaikaisessa sivusta vedettävässä sängyssä. Ja yöllä aina alkoi tulemaan sitten tuohon, hyvin usein alkoi tulemaan näitä kirkkaita valoja, joissa oli aivan kuin ihmisen kasvon piirteet, nuoren naisen kasvon piirteet. Silloin ne niitä vielä mieltänyt enkeliksi siinä mielessä, kun nyt ajattelen oikeastaan sitten, kun mulle paljon laulettiin tällaisia hengellisiä lauluja ja lauluja enkelistä, niin silloin välähti päähän, että nämä ovat varmaan näitä enkeleitä. Oliko perheesi sitten uskonnollinen, koska lapsuuden kodissa laulettiin näitä? Kyllä joo, mä olen aika lailla vahvasti uskonnollisesta perheestä lähtöisin ja tämä perhetausta on ollut sellainen, joka on aika paljon ohjannut tätä henkistä kulkua, suuntautumista mediona ja näillä muillakin Rajatiedon alueilla. Aivan. Elikkä toisin sanoen, niin perheellä on ollut hyvin vahva merkitys niin kun ensinnäkin tähän maailmankuvan syntyyn. Ensiksi se oli muodostunut tavallaan uskonnolliseksi, kristinuskonnolliseksi, vai kuinka sinä? Kyllä joo, siinä oli, että mihinkään niin sanottuun lahkoon ei perheeni kuulunut, mutta uskonnon merkitys oli hyvin voimakkaasti näkyvillä jo ihan lapsista asti. Aivan. Ja se, että se on myöskin kyllä omalla tavallaan ohjannut tätä polkuani tällä Rajatiedon alueella. On joutunut murtautumaan aika monista opetetuista ja totutuista kuvioista niin kuin ulos ja rakentamaan uutta erilaista pohjaa maailmankatsomukselleen ja näkemyksilleen. Nämä ensimmäiset enkelikokemukset, joista mainitsit, tapahtui 2-vuotiaana. Voitko jotenkin tarkemmin kuvata, mitä silloin hetkessä tapahtui? No siinä hetkessä, niin kuin mainitsin, niin makailin siinä mummoni selän takana siellä vanhassa sivusta vedettävässä puusängyssä. Ja mitään erityistä en muista, että olisi tapahtunut mitään merkittävää ulkoista asiaa, mutta kun heräsin, niin katossa näin näitä kirkkaita valoilmiöitä, jos
se niin luonehtisin, ja nämä saivat sitten sellaiset nuoren naisen piirteet. Ne olivat hyvin rakastavia, lämpimiä, suojelevia piirteitä, mitä siinä oli. Näkikö mummosi vai oliko mummosi unessa siinä vaiheessa? Mummoni ei ainakaan kertonut koskaan, että hän olisi nähnyt, mutta uskon, että hänelläkin varmaan näitä tällaisia kokemuksia oli. Eli mummolasi on ollut myöskin kuitenkin jonkun asteista rajatiedon kokemuksia? Kyllä, joo. Kyllä on ollut ihan hänen sukunsa puoleltakin. On ollut näitä kokemuksia varmaan siihen aikaan muutaman talon pienessä maalaiskylässä tuolla Pomarkussa lähellä Poria, niin näistä asioista ei niin paljon kerrottu, mutta kyllä niitä varmaan oli hänelläkin. Se on sitten, kun aloin kiinnostumaan näistä rajatiedon asioista, niin aika nopeasti huomasin, että joistakin asioista, joita kerrottiin, että myös hän koki asioita vahvasti. Samoin äidilläni näitä oli, mutta äitikin oli hyvin uskonnollinen ihminen ja tällainen maanläheinen ihminen, niin hänkin niitä kyllä aika paljon piilotti. Että sitten jossain vaiheessa aina tuli, varsinkin kun hän oli vanhemmalla iällä, niitä tuli voimakkaammin esille. Eli tietyllä tavalla niin kuin sukuvikaan tämä just voisi sanoa tämä rajatiedon homma. Näkemisen lahja tässä kyllä tapauksessa. Kyllä, varsinaisesti median hommia rupesin tekemään, tai sanoisiko niin, että syntymälahjani aktivoitui Turussa vuonna 1982, kun olin tuollaisessa kehityspiirissä mukana. Ja minkä ikäinen olet silloin? Mä olin silloin 34. Olen syntynyt 48. Ja siinä niin kuin aika yllättäviä, jopa hieman järkyttäviäkin olivat ensimmäiset kokemukset, koska ne hahmot eivät olleet selkeästi ihmisen tyyppisiä hahmoja, vaan tällainen ikään kuin hajotettu piirros, jossa oli niin kuin kasvot ja piirteet olivat eri kohdassa kuin normaalisti kasvoissa. Vähitellen se alkoi siitä kehittymään ja selkeytymään. Mutta siinä välissä oli sellainen vaihe, että siitä lapsuuden enkelikokemuksista siinä vuoteen 1982 tällaisia medio-ominaisuuksia tai piirteitä ei oikeastaan ollut ollenkaan. Aivan. Mutta sen sijaan sitten tämä näkijän homma, niin uskon, että tämäkin on varmaan tämmöinen syntymälahja. Koska näkijäksi on aika rajoitetut mahdollisuudet. Anteeksi, voitko hieman kertoa, että mikä ero on näkijällä ja mediolla? Medio on yhteydessä poissiirtyneiden rajan toisella puolella olevien rakkaittemme, siellä kotona perillä jo olevien kanssa, tavallaan linkki kahden tietoisuuden, tämän maailman ja sitten tuon vähän niin kuin piilossa olevan, mutta kuitenkin tunnettavan maailman välillä. Näkijä on taas sitten sellainen selvänäkijä tai näkijä, miten nimitystä käytäkin, niin on taas sellainen, joka tulkitsee ihmisen tulevaisuutta, niitä mahdollisuuksia, joita ihmisellä on, ja jotka ovat niin kuin ihmisen elämän käsikirjoitukseen kirjoitettu. Mielestäni jokaisella on se oma käsikirjoitus, jossa on kaikki tapahtuvat asiat jo syntymän hetkellä. Aivan. Niin olet kertomassa, että näitä näkijän näkemisiä alkoi tulla sitten lapsuudessa vai? Joo, se oli neljävuotiaana. Neljävuotiaana ensimmäisen kerran, kun selkeästi muistan tällaisen selvän kokemuksen. Siinä lähellä asui vanha nainen, joka kävi aina sitten pari kertaa päivässä ruokailemassa kotonani isossa maalaistalossa. Yhtenä
päivänä olin siskoni kanssa siinä hiekkalaatikolla leikkimässä, kun tämä nainen tuli sisälle sinne meille perheeseen ja pois palatessaan pitkiä portaita pitkin, niin hänen ympärillään oli semmoinen valtava voimakas ja kirkas valo, joka kuitenkaan ei häikäissyt silmiä, vaan se oli hyvin tuollainen ikään kuin lohdullinen, lämmin, kaunis valo. Ja siitä mä sitten juoksin sisään kertomaan äidilleni ja isovanhemmilleni, että tämä kyseinen nainen kuolee. Se tuli ajatus kuolee ihan yhtäkkiä mieleen sillä tavalla, että en edes ajatellut sitä. No äitini sanoi, että sitten huomenna, kun tämä vanha nainen tulee jälleen aterialle, niin sinun on pyydettävä anteeksi häneltä, kun ajatteletkin noin. Tämän elämän aikana sitten anteeksi pyytämisen aikaa ei ole tullut eikä ole tulossa, sillä tämä nainen menehtyi aivoinfarktiin seuraavana yönä kotonaan. Ja minusta tuntuu siltä, että tai ei ole lähes varma, että sillä hetkellä olivat enkelit, nämä noutajat jo tämän naisen luona, hänestä säteilevä valo, joka oli yliluonnollista kirkkautta, oli juuri tuollaista jo lähellä olevaa taivastietoisuuden valoa, enkelivaloa. No siitä tämä jatkui sitten niin, että tuonne ihan 12 vuoteen saakka, niin näitä näkijän spontaaneja näkyjä tuli. Ne olivat hyvin usein sellaisia, jotka liittyvät nimenomaan kuolemaan tai surullisiin asioihin. Se oli pikkusen rankkaakin siinä mielessä, että kun oli uskonnollinen koti, pieni maalaiskylä ja tulisi olevansa erilainen, niin näiden kokemusten kokeminen. Sitten päätin 12-vuotiaana, itse asiassa pyysin korkeimmilta voimilta rukouksessa, että minun ei enää tarvitse nähdä niin paljon kuolemaa ja surua. Ja niin se sitten muuttui nämä kuviot sellaiseksi, että vähitellen ne niin kuin haihtuivat vähäisemmäksi ja näin myöskin positiivisia asioita. Mutta kyllä mä siitä huolimatta esimerkiksi lehmien sairastumiset maalaistalossa näin ja samoin sitten myöskin sen, jos siinä joku lähiympäristössä sairastui tai menehtyi, mutta ne olivat helpompia. Tällä hetkellä olen erittäin ulospäin suuntautunut sosiaalinen ihminen, mutta silloin lapsena oli sellainen hirveän ja nuorena hirveän ujo ja arka ja ihmispelko ihminen. Niin sitten 17-vuotiaana Pumarkussa ajattelin, että nyt pitäisi saada jonkinlaista kontaktia myöskin vastakkaiseen sukupuoleen. Naiset alkoi kiinnostamaan ja sen pitäjän ainoassa ravintolassa, tai se oli semmoinen kahvila, sain sitten päähän, että minä rupean katsomaan naisille, näistä ikäisilleni tytöille, niiden tulevaisuutta kädenviivoista. Otin sitten vasemman käden käteeni ja aloin siitä sitten noista kädenviivoista, mitä tuli impulsiivisesti, spontaanisti paremminkin mieleen, niin aloin spontaanisti kertomaan niitä näkemyksiä. Siihen aikaan en ollut vielä perehtynyt näihin kädenviivoihin, joita ennustaessa käytän ja joita ilman ennustukseni ei onnistu. Millainen oli ensireaktio? No se ensireaktio oli, että nämä tytöt sanovat, että no joo, että se oli hyvä juttu, mutta ei se noin tule elämä menemään. No mä olen nyt 66-vuotias, siitä on aikaa aika paljon, sitten 17 vuodesta, niin sitten nyt olen jälkeenpäin tavannut näitä naisia
He ovat sanoneet, että ei ole tosi, että nuo mitä sä silloin kerroit, tuntuu ihan mielikuvitukselta, mutta että ne ovat kuitenkin toteutuneet osa erittäin pitkällä aikaviiveellä siitä, mitä aikoja sanoin, ja osa sillä tavalla, kun sen silloin kerroin. No siinä sitten oli tämmöinen vaihe, että siinä niin kuin tällaiset nuoruuden harrastukset, asiat, jotka liittyvät nuoruuden kehitykseen, niin ne veivät oman osansa. Eli siinä aika lailla, voisiko sanoa tämmöistä räväkkää elämänvaihettakin välissä. Kyllä. Tein noita maanviljelijän töitä ja siinä sitten joitakin tällaisia myyntimiehen hommia, mutta minusta ei myyntimieheksi ole, että olen liian rehellinen siihenkin, niin ne olivat sitten se 17 ja 30 vuoden välillä. Sitten 30-vuotiaana siirryin tuonne naapuripitäjän Kankaanpäähän taidekouluun työhön sillä mallin hommiin. Ja silloin niin kun oli ensimmäiset tämmöiset, niin kun voisiko sanoa ammattimaiset kohtaamiset mallin töistä. Silloinkin maksettiin hirveän huonosti palkkaa. Niin oli niin kuin hyvin tärkeää, että siinä jäi niin kuin kuitenkin elämiseenkin jotain rahaa. Ja se ei ollut ainoa syy, mutta sitten koin sen, että olin itse asiassa kuolemakokemuksen yhteydessä 20-vuotiaana kokenut, että elämän tehtäväni on auttaa ihmisiä. Ja tapahtuiko 20-vuotiaana jotain, kun puhut kuolemankokemusta? Joo, siinä oli silloin armeijassa Niinisalossa Kankaanpäässä ja oli sitten keuhkokuume, mikä iski. Keuhkokuumeessa kuume oli, jos en nyt väärin muista, niin se oli tuollaisen 2-3 päivää, se oli 42, joka on kyllä aika lailla kova lukema. Niin muistan, että olin niin kuin siirtyvänäni sinne kotiin, Pomarkkuun, niihin tuttuihin rakkaisiin maisemiin. Ja sitten tulikin sellainen tunne, että yhtäkkiä niin kuin näin kaikki valot siinä tällaisena, oli niin kuin kaikki valot yhdessä, kaikki värit yhdessä, ja kuulin sitten sellaista todella kaunista musiikkia, jota harrastan hyvinkin paljon, musiikin kuuntelemista ja sanoittelen lauluja ja tällä lailla. Mutta en ollut koskaan niin kaunista musiikkia kuullut, ja silloin se tuntui niin kuin ihan luonnolliselta. Erikoista oli sitten se, että se ääni ja ne valot tuntuvat olevan kaikkialla, myös värit. Valtava rauhan tunne tuntui tässä sydämen kohdalla. No sitten kuulin äänen, ja miehenä luonnollisesti se ääni oli naisen ääni, joka niin kuin kuului kaikkialta. Se ei ollut mihinkään tiettyyn kohtaan sijoittuva, vaan se oli aivan kuin kaikkialla se ääni olemassa, joka sanoi, että sinun aikasi, Olli, ei ole vielä tullut, sinulla on tehtävä. Mainitsin äsken siitä aika räväkästä ja monipuolisesta vaihtelevasta nuoruudesta, jossa oli sekä positiivisia juttuja että sellaisia, jotka oli saanut jäädä ehkä tekemättäkin, niin siinä vaiheessa monta kertaa mietit, mikä hemmetin homma tämä on, joka mulla on, että se ei niin kuin selkeästi avautunut. No sitten sairaalassa, kun sähkösokeilla saatiin sydän toimimaan. Se on ollut yksi elämäni katkerimmista hetkistä, kun huomasin, että olen siellä sairaalan sängyssä. Mutta siinä tilanteessa, siinä poistui tämmöinen kuoleman pelko, että voin ihan puhtaalla tunnolla rehellisesti sanoa, että kuolemaa en pelkää. Totta kai sitä, että millä tavalla kuolee, että siihen ei liittyisi kovaa tuskaa eikä kipua,
mutta kuolema koen sen maailman kauneimpana asiana. Sitä kauniimpaa ihmisille ei voi tapahtua, ei edes rakastuminen. Sitten oli mielenkiintoista se, että tämä kokemus ikään kuin pyyhittiin mun mielestä pois. Aha. Siinä oli monta vuotta välissä, olin pitämässä mediotilaisuutta ystäväni luona tuolla Helsingissä, Tapaninkylässä, niin yhden medioistunnon palautumisvaiheessa yhtäkkiä se niin kuin rävähti suoraan esiin muistiin. En tiedä, mikä vuoksi se oli muutaman vuoden pois, että mä en pystynyt sitä tunnistamaan enkä muistamaan. Sitten lähdin ottamaan selvää, että oliko mulla ollut sitä keuhkokuumetta ja myös sitä, että löytyykö mistään todisteita siitä, että mä olin ollut kuollut. Ja se kuolema oli kestänyt tuollaisen noin 3 minuuttia, pikkusen kauemman aikaa, niin en olisi sitten enää palannut. Ja siinä mikään ei niin kuin kehossa toiminut. No silloin 30-vuotiaana sitten Kankaan päässä aloin näitä selvänäkijän töitä tekemään. Siitä saakka tämä homma on jatkunut. Nyt tammikuun 3. päivä 2016 tulee 36 vuotta täyteen. Mutta tämä henkinen ura, jos niin sanoisin, niin se on ollut kyllä jo ihan 15-vuotiaasta asti sillä tavalla, että olen kiinnostunut kaikista henkisistä asioista, sellaisista, joita voisi pitää paranormaaleina asioina, mutta mielestäni paranormaalista asiasta, kun puhutaan, niin puhutaankin hyvin todellisesta asiasta, joka on lähes kaikilla ihmisillä, että me näkijät, mediot ja muut rajatiedon työskentelijät emme ole mitään erikoisihmisiä, vaan se, että nämä samat ominaisuudet ja kyvyt ovat olemassa kaikilla. Toisilla se on vaan niin kuin aktivoituneena ja toisilla taas ei. Et siinä joutuu niin kuin tekemään itsekin työtä, että se aktivoituminen tapahtuu ja sellainen rohkeus, uskallus tarttua tuntemattomaan, niin se on se, minkä mä näkisin, että on monta kertaa porttina siihen, minkä vuoksi moni ei uskalla lähteä rajatiedon alueella kulkemaan. Näitä medioistuntoja pidän aika vähän, että silloin aikaisemmin 80-luvulla niitä oli eräissä rajatiedon yhdistyksissä aika paljon. Ne pidin myöskin tuollaisia yleisötilaisuuksia, joskus suurellekin määrälle yleisöä, mutta nykyään tämä on ollut jo tuosta 90-luvun alusta saakka sitä, että pääosin ovat tällaisia kotitilaisuuksia, joissa joku järjestää kotiinsa, kutsuu kavereita ja järjestää kotiinsa tuollaisen muutaman hengen ryhmän. Ja niissä sitten tätä medion välitystehtävää rajan toiselta puolelta teen. Ennen kuin menemme tarkemmin tähän mediotoimintaan, niin tästä kuolemanrajakokemuksesta, sehän on yleisesti ajateltu, että kysymys on ruumista poistumisilmiöstä. Onko tämä jäänyt ainoaksi ruumista poistumiskokemusilmiöksi? No, mulla on ollut tätä kuolemaa takana tai ruumista poistumiskokemuksia muitakin. Ne ovat liittyneet sellaisiin hyvin voimakkaasti tunneperäisiin kokemuksiin, joita elämän varrella on muutamia ollut. Ja nämä kokemukset ovat sellaisia, että yhtäkkiä niin kun kokee sen, että on oman itsensä vierellä, tulee sellainen niin kun putoaminen pehmeyteen, johonkin lämpimään ja lempeään hyvään, ja samalla huomaa, että onkin sitten niin kun tavallaan ikään kuin toinen henkilö. Oletko nähnyt tavallaan itsesi näköisenä siinä ruumista poistumiskokemuksena vai millä tavalla toinen henkilö? Joo, pari kertaa olen nähnyt, että
Se saattaa, no jos jätetään pois tämä entisten eläimien kokemukset. Siihen voidaan mennä myöhemmin. Me palataan myöhemmin siihen, niissä on ollut paljonkin tämmöisiä tuntemuksia, mutta se, että nämä itse asiassa ulkopuolella näkemiset, se on kaksi kertaa ollut. Toinen oli erittäin voimakkaan rakkaus, että tämmöisen rakastumisjutun kohdalla yleensä näistä suhteista, niin joita on useampia tuolla menneisyydessä. Ja toinen oli sitten sellaisessa tilanteessa, missä olin kalastamassa tuollaisen kotijoen rannalla. Aurinko paistoi, oli todella lämmin, laineet lauloivat ja kivien pinta tuntui hyvältä. Heitteli siinä virveliä ja tai paremminkin uistinta virvelillä ja siinä sitten yhtäkkiä näin, kuinka oli siinä rannalla, kun seison tuollaisella kivellä, joka oli siinä ranta vedessä, niin en ollutkaan siellä kivellä, vaan rannalla. Se on aika huikaiseva kokemus, kun ajattelin, että siinä se Olli katseli, että oli jo taittiänsä. Aivan, aivan. Oletko näissä ruumista poistumiskokemuksissa, joita on ollut, niin pystynyt tavallaan tarkistamaan sitä, että tämä on kun todella tapahtunut, että olet saanut ruumista poistumiskokemuksen kautta jonkun sellaisen tiedon tavallaan, mitä et muuten olisi ehkä voinut tietää? Sanotaan, että tässä, missä oikein voimakkaan rakastumistilanteen yhteydessä oli tämä ruumista poistumishomma, niin siinä jotenkin niin kuin koen sen, että maailmankaikkeus on niin kuin jokaisessa hetkessä. Ei se ole missään tuolla ylhäällä tuota taivaalla, se ei ole missään kaukana tulevaisuudessa, vaan maailmankaikkeus, universaalinen ja kosminen rakkaus, kaiken täydellisyys ja lempeys on kaikkialla. Se aika paljon auttoi kyllä. On auttanut elämässä monissakin tilanteissa se kokemus. Aivan. Kyllä, että siihen on ollut helppo palata, jos on antanut voimia sitten. Kyllä. Sitten näitä näkijähommia mä teen sitten ja edelleenkin pyrin tekemään, mutta hyvin vähän, kun olen virallisesti eläkkeellä. Mutta olen tehnyt paljon, että heitän keikkaa eri puolille Suomea, hotelleissa yleensä otan vastaan ja laitan lehteen ilmoituksen ja porukat ottaa sitten yhteyttä minuun ja sitten jotkut järjestää näitä omien tuttujensa tuota katsomista, mutta että se on tosiaan se, mikä mulla on tämmöinen päätoimi tässä ollut. Mielenkiintoinen homma, tavannut paljon erilaisia ihmisiä ja erilaisia tilanteita. Ja oikeastaan siinä työssä on oppinut näkemään sen, mitä kaikkia elämä on. Hyvin harva tulee sanomaan selvänä kielellä, että voi että kun mulla menee upeasti, että koska hän alkaa huonosti menemään, vaan kyllä suurilla se on niitä, jotka tulevat juuri siinä tilanteessa, kun elämässä on voimakas trauma. Ja se, että niin kun oppia sen trauman kohtaamaan ja valamaan ihmisellä uskon siitä, että tulevaisuus on sittenkin parempi, että kuin mitä sillä hetkellä näyttäisi olevan. Ainoa, mihinkä tässä ei ole tottunut, on lasten seksuaalinen hyväksikäyttö, ja sitä on 2000-luvun Suomessa, varsinkin niin sanotuissa hyvissä perheissä, alkanut olemaan kohtuuttoman paljon. Kaikkeen muuhun näkijähommassa on tottunut hyvinkin rankkoihin asioihin, mitä ihmisille työelämässä, terveyden puolesta ja parisuhteessa tapahtuu. Että oikeastaan mikään ei yllätä, mutta se on sellainen asia, että se vaatii edelleenkin aika paljon työstämistä oman itsensä kanssa. Ja mulla on tuttava psykologi, jonka kanssa voin keskustella sitten, kun tuntuu, että nyt tulee liian rankka juttu näiden lasten hyväksikäyttöjen kohdalla. Aivan, eli olet nähnyt joidenkin asiakkaiden kohdalla näitä ja kokenut niitä niin syvästi, että olet itse turvautunut psykologiystävän apuun purkaaksen sen asian pois mielestä. Kyllä joo.
Teitä on ollut muutamia tämmöisiä, missä on täytynyt niin kuin kyllä hakea ulkopuolista apua, että pystyy selviämään. Mutta kyllä tämmöiset niin sanotusti tavalliset perheriidat ja muut tämmöiset, ne on pystynyt aina niin kuin muuten selvittämään mielestään. Kyllä. No, puhuit hieman näistä entisistä elämistä, niin millä tavalla näitä entisiä elämiä on tullut ensimmäisen kerran sinulle niin kuin kohdattavaksi ja millä tavalla se tapahtui? Se oli vuonna 1981, ei vaan 1983, silloin kun asuin tuolla Turussa. Tamperelainen psykologi, nyt jo edesmennyt, niin muodosti ryhmän, jossa tavallaan niin kuin tieteellisesti halusin selvittää, onko entisiä elämiä, kuinka pitkällä entisten elämien kautta voi mennä. Meitä oli alun perin siinä kymmenkunta henkilöä, loppuvaiheessa oli kaksi, minä ja astrologian maailmassa mittavan elämäntyön tehnyt nainen. Ja kyllä me tuonne 12 000 vuoden taakse päästiin. Sitten multa loppui. Olisin halunnut katsoa pidemmäksikin, mutta tämä psykologi sanoi, että pitää ottaa huomioon, että hän on kuitenkin henkilö, jonka elämän tehtävä on sitten muulla tavalla ihmisiä auttaa kuin viemään mahdollisimman pitkällä. Mutta tuo oli kaikkein tämmöinen, voisiko sanoa, niin kuin mielenkiintoisempia vaiheita ajat 4000 vuotta sitten ja siitä niin kuin tähän hetkeen saakka. Millä tavalla nämä tuli esille, että oliko se jonkinnäköinen mielikuvamatka vai millä tavalla ne tuli ne entiset elämät? Joo, ne oli niin kuin mielikuvamatkoina ja sitten on myöskin hypnoosi, että tämä psykologi käytti aika paljon hypnoosia, mutta sitten myöskin tällaisia meditatiivisia mielikuvamatkoja. Onko näissä entisissä elämissä ollut jotain sellaisia aspekteja, jotka on ehkä mahdollisesti vaikuttanut tässäkin elämässä vielä? Hyvinkin paljon. Todella monet asiat, jotka huomaan, että tämän elämän sellaiset tärkeät, positiiviset ja myönteiset asiat, kuten myöskin sellaiset surullisetkin asiat, niin niillä on yhteys sinne menneisyyteen, aikaisempiin elämiin. Ja mitä lähempänä ne elämät ovat, niin sitä voimakkaammin tämä yhteys ja tämä aspekti, joka tämä yhteys toimii menneiden elämien ja tämän elämän välillä. Aivan. Koen hyvin terapeuttisena ja psykologisesti vapauttavana tilanteena. Onko näitä entisiä elämiä noussut sitten unien kautta tai mahdollisten ruumista poistumiskokemusten kautta? Unien kautta ei niinkään. Mutta nyt jos esimerkkinä sanon, niin silloin sen avovaimoni kanssa oltiin tuossa 80-luvun puolivälissä Kreetalla, Kreikassa, Euroopan eteläisimmässä kärjessä siellä Kreikan alueella. Ajelimme sinne minä moottoripyörällä, avovaimoni skootterilla ja istuimme siinä rantakalliolla, siinä sivulla oli korkeat vuoret, siellä kiipeili vuohia ja edessä oli sitten meri. Ja yhtäkkiä mä tunsin, että nyt lähtee. Eli ne vuohet siinä ympärillä, avovaimoni aivan siinä vieressä kun istui, kaikki niin kuin tämmöinen sillä hetkellä realistinen todellisuus häipyi kuvana pois. Sitten siihen sen sijaan tuli tällaisia, mä en tunne näitä laivojen tyyliä, mutta olen katsonut, että ne olivat tuollaisia 1600-luvun aluksia. Ja näin, että siinä on jonkinlainen tuollainen niin kuin taistelutilanne ja koin, että olin yksi niistä merimiehistä, jotka olivat siellä laivassa. Se oli aika huikaiseva, voimakas tunne, se ei ollut pelottava ja se tuntui ihan normaalilta tunteelta. Ja se meri näytti erilaiselta, vaikka totta kai se on ollut
silloinkin samanlainen, mutta se meri näytti erilaiselta kuin miten sen sitten muuten näin. No se ilmiö mielestäni kesti hyvin pitkän aikaa, mutta kumppanini kertoi sen, että sitten kun palasin takaisin ja aistin, että siinä ovat ne vuodet, siinä on ne maisemat, avovaimoni istuu siinä vieressä, niin se ei ollut kuin muutaman minuutin kokemus. Eli minun mielestäni näyttää siltä, että näissä, ja niitä on muitakin tämmöisiä tietyllä tavalla ikään kuin itsestään poistumiskuvioita siihen hetken ja tilanteeseen, jos on niitä on muutamia elämän aikana, mitä ei hirveän paljon, mutta jonkin verran kuitenkin. Kyllä. Mutta aika paljon on niin kuin oppinut, tai niiden kautta oppinut elämää näkemään ja ymmärtämään. Aivan, aivan. No, nyt pääsemmekin sitten tähän medio-asiaan, jota jo hieman sivusikin tässä alussa. Ja tavallaan se ensimmäinen medio-kokemus on sieltä lapsuudesta. Milloin tuli se seuraava medio-kokemus, joka sitten tavallaan käynnisti sen prosessin? Joo, se oli se turkulaisessa kehityspiirissä ollut kokemus. Istumme siellä kehityspiirissä. Meitä oli siinä, nyt en aivan tarkkaan kyllä enää jaksa muistaa, mutta oliko meitä siinä 6 tai 7 henkeä, sitä määrää en muista, mutta siinä tuli se, että olin noin 1,5 vuotta ollut siinä ryhmässä kehityspiirissä mukana. Ja sitten tuli yhtäkkiä tämä kokemus siitä, että aloin näkemään näitä kasvoja, joissa silmät saattavat olla tässä otsassa tai suu jossain tuossa kaulan kohdalla. Eli kokemuksia, jotka olivat aika pelottaviakin, mutta se oli sieltä lapsuuden enkelikokemuksista sinne 33 varmaan kun ollaan loppuvuodesta syntynyt, niin 33 vuotta niin sen ikäiseksi. Aivan. No miten tämä jatkui, nämä median kykyjen niin kuin esille tulo, että tästä 30? Joo, se jatkui sitten niin, että tosiaan pidin niitä pienistuntoja ja seuroille ja eräälle henkiselle järjestölle istuntoja varsinkin, mutta muillekin seuroille. Sitten aloin pitämään tällaisia pienistuntoja. Ne kasvot alkoivat aika nopeasti siinä kehityspiirissä jo selkeytymään. Ja sitten myöskin ne viestit tulivat niin kuin alitajunnan kautta. En nähnyt enkä kuullut mitään, mutta ne niin kuin tulivat ne viestit ikään kuin tietoisuuteen hahmoilta, selkeästi tunnistettavilta henkilöiltä, jotka niissä istunnoissa tulivat esille. Tapahtuiko nämä henkilöiden esille tulemiset jonkinasteissa transsitilassa vai onko se sinulle tavallaan tietoinen tila, missä ne tiedot tulee? Kyllä se on transsitila. Mä silloin jo käytin transsia ja käytän edelleen nykyään aika paljon myöskin, tai voisi sanoa kokonaankin, käytän transsitilaa. Se riippuu vähän tilanteesta ja tilaisuudesta. Joskus se on tällainen syvä transsi, joskus on sitten taas hyvinkin pinnallinen, kevyt transsi. Mutta valvetilassa en pysty toimimaan. Aivan. Onko näitä transsitiloja esiintynyt sitten jo aikaisemmin, esimerkiksi nuoruudessa tai lapsuudessa, ilman että olisi tullut jotain kuolleiden henkiä vastaan? Onko näitä transsitiloja tavallaan ollut muuta? Kyllä niitä on mielestäni ollut aika paljonkin. Että nyt kun olen jälkeenpäin ajatellut, niin niitä tuli siellä luonnossa. Niitä tuli silloin, kun ajelin autolla pitkiäkin matkoja. Niitä tuli joskus tällaisissa musiikkikokemuksissa, musiikkikokemusten nautinnon kautta. Niitä tuli aika monessakin tilanteessa. Eli myöskin periaatteessa transsitiloja on lähes aina ollut, mutta niiden luonne alkoi kehittymään enemmän siihen mediopuoleen sen 30 ikävuoden. Joo, kyllä. Ja mun mielestäni se 30 on just sellainen ikä, jolloin alkaa monesti monilla ihmisillä
näköjään kehittymään nämä uinuvat ominaisuudet. Silloin on jo nuoruuden hurjastunut vähän niin kuin takanapäin ja alkaa... Toivottavasti. Toivottavasti. Alkaa siinä sitten näkemään niin kuin elämän sisällön ja tarkoituksen eri tavalla. Aivan, aivan. Kyllä. No, tässä kun katsotaan sinun tätä historiaasi, niin sehän on hyvin värikäs ja siihen mahtuu hyvin paljon erilaisia rajatiedon kokemuksiksi mainittavia kokemuksia. Voitko eritellä sieltä historiastasi, nuoruudestasi mahdollisesti sellaisen käännekokemuksen tavallaan, jolloin sinun maailmankuvasi muuttui uskonnollisesta tavallaan tämmöiselle enemmän henkiselle puolelle, missä on niin kuin tämä rajatiedon maailma mukana? Kyllä. Voitko kuvailla tätä prosessia? Joo, yksi oli tietysti tämä kuolemakokemus, mutta sitten myöskin se, että haluan niin kuin kyseenalaistamaan sitä, että ei voi olla vain se maailma, joka meille tarjotaan ikään kuin tarjottamalla valmiiksi. Eikä voi olla niin, että Jumala on rankaiseva keppiä ja turpaan antava ääreä ukko, vaan että Jumala on tämmöinen rakastava, armahtava ja hyvä isä. Rupesin selvittämään sitten sitä, että mikä esimerkiksi on tällainen helvetin ja elämän jatkuvuuden merkitys. Ja kyllä semmoinen aika oivaltava kokemus tässä kehityksessä oli se, että kun tiedostin, että tämä maailma, joka tässä ympärillä näkyy ja tuntuu, on vain hyvin pieni, aivan mitätön, pieni hiukkanen, joka itse asiassa, sekin hiukkanen on monesti virheellinen ja väärä. Ja yksittäisenä kokemuksena tosiaan tämä kuolemakokemus ja sitten toisena tämä medio viestien tiedostettu vastaanottaminen siellä kehityspiirissä. Ne oli semmoisia aika tärkeitä kokemuksia. Eli tavallaan käännekohta tähän. Kyllä, kyllä. Ongelma oli tietysti se, että pitää ottaa huomioon, että elin 1950 lapsuuteni 1950-luvun maalaispitäjässä, sen pienessä kylässä, ja lisäksi se, että avioidun lapsena tavallaan sillä tavalla niin kuin kummajaisena, ja sitten muutenkin silloin elettiin aivan erilaista aikaa kuin nyt. Eli se, että uskalsi tulla kaapista ulos ja sanoa, että okei, mulla on näitä kokemuksia, niin se oli kyllä tämmöinen aika lailla rohkeutta vaativa homma. Aina on ollut hullu ja sillä lailla tölhö kuitenkin, että uskaltaa rohkeasti rikkoa rajoja. Että, aivan. No, että sitä minkälainen tämä reaktio tavallaan sinun ympäriltäsi oli lähipiirissäsi ja perheessäsi? Sinä oli kuitenkin uskonnollisessa perheessä kasvatettu ja sitten tie tavallaan lähti tänne enemmän tänne rajatiedon ja näiden yliluonnollisten kokemusten maailmaan. Mikä oli tämä vastaanotto tavallaan sinun omalta lähipiiriltäsi ja sosiaaliselta ympäristöltä? Kyllä ne ajattelevat, että nyt on Ollilla mielikuvitus ruvennut laukkaamaan, että se oli niin kuin tämmöinen, ei niinkään tuomitseva, mutta hieman niin kuin hämmästelevä. Ja sitten tietysti koko ajan myöskin se siinä oli taustalla, että tällaiset rajatiedon hommat katsottiin paitsi mielikuvitukseksi, niin sitten myöskin tällaiseksi niin kuin Jumalaa vastaan toimimiseksi. Mutta mä silloin ajattelin, että Jumala on kyllä niin iso päällikkö, että hän ei siitä varmaan kovin suurta rangaistusta mulle määrää, jos näitä rajatiedon asioita harrastaa. Aivan. Mutta kuitenkin ero oli sitten selkeä tähän uskonnolliseen ympäristöön. Ja joudutko tavallaan uskonnollisen ympäristön hylkäämäksi sitten tässä? Sellaista tässä ei kyllä tapahtunut, koska tuo ympäristö oli tämmöinen niin sanotusti perinteinen luterilaisen kirkon ympäristö. Että se ei ollut esimerkiksi mikä oli stadiolais tai
tai herännäisympäristöä, mikä tällainen, että... Eli periaatteessa sosiaalinen ryhmä, mikä sinulla oli, niin pysyy samana. Kyllä pysyy, joo, kyllä. No miten sitten, kun olit 30 ja olit tosiaan, kun näihin mediakokemuksiin menit sisälle, vaikuttiko tämä sitten sinun niin kuin sen hetkisen sosiaalisen kulttuurin ja sosiaalisten ympäristön niin kuin muuttumiseen? Vaikutti hyvin paljon. Silloin alkoi tulemaan ympärille näitä rajatiedon ihmisiä ja tällaisia niin kuin henkisesti suuntautuneita ihmisiä. Silloin niin kuin tämä kaveripiiri aika paljon muuttui ja se kokemus siitä, että tunsi olevansa kuitenkin niin kuin omiensa parissa. Semmoinen irrallisuuden tunne on aika usein ollut ja se on seurannut läpi elämän. Se tulee nytkin ajoittain esille, mutta se, että tunsi olevansa niin kuin omiensa parissa. Kyllä. No, miten luonnehtisit sitten tavallaan sitä, että kun sinun sosiaalinen ympäristö muuttui, muuttuiko sinussa jotain sellaista, että tavallaan arvot olisi muuttunut tai ajattelutapa jotenkin erityisesti mainittavalla tavalla? Joo, sillä tavalla, että niin kuin jollakin tavalla avarampana näki henkisesti, emotionaalisesti ja henkisesti elämän ympärillään. Ja se, että niin kuin uskalsi luottaa siihen, että tällä maailmassa johdatetaan ja ohjataan. On olemassa niin kuin kaksi tietoisuuden tasoa, joista toinen ei ole perinteinen uskonnollinen tapa. Täytyy sanoa, että edelleenkin käyn esimerkiksi nykyäänkin aika paljon kirkon tapahtumissa ja sillä tavalla uskonnollisuus ei ole kadonnut, mutta se, että alkoi niin kuin tiedostamaan sen, että on olemassa jotain suurempaa kuin tällainen ahdasmielinen perinteinen ajattelutapa. Kyllä, mutta mitään suuria arvomaailma tai muita muutoksia ei tavallaan tapahtunut äkillisesti, vaan ne tapahtui tässä ajan kanssa. Joo, kyllä pikkuhiljaa ajan kanssa alkoi tapahtumaan, mutta mitään sellaista yhtäkkistä nopeaa muutosta ei. Että sinusta ei heti tullut kasvissyöjää. No ei tullut. Edelleen nykyäänkin kyllä mun herkkoruokaa on makkarat ja mielelläni syön porsasta ja muuta. Aivan. No, miten toki kasvisruokaakin, mutta ei tullut musta vegetaristia. Mainitsit tuossa alussa myöskin näistä muista eri töistä ja ammateista, mitä niin kokeilit tässä elämän varrella. Eikö noussut tavallaan sen hetkistä yhteiskunnasta sellaista roolia tai tehtävää, tai mikä olisi ollut kaikkein lähimpänä, koska kuitenkin sitten aloitit koko päivästi tekemään näitä näkijän ja median hommia? Joo, siinä oli semmoinen aika iso haaste, että koska tiesin, että minusta odotettiin niin kuin sen tilan jatkajaa. Se oli aika iso maalaistalo, niin tilan jatkajaa, että sitten toisaalta koin, että Pomarkussa ei olisi ollut mahdollisuutta olla maatilan isäntä ja selvänäkijä. Se homma ei oikein niin kuin natsannut kohdalle. Niin se oli tietysti yksi sellainen, jossa niin kuin oli tehtävä valinta. Koki, että oli niin kuin erilaiset maailmat. Eli oli tavallaan selkeästi tietynlaisessa tienristeyksessä, jossa valitsit tietoisesti, mihin suuntaan lähdetään. Kyllä, joo, kyllä. Onko näitä vastaavia tienristeyksiä tullut sen jälkeen tai sitä ennen? No sen jälkeen on tullut myöskin tilanteita, joissa on niin kuin miettinyt, että jatkaako tätä näkijän työtä vai sitten siirtyykö näihin muihin töihin, mitä on tehnyt, että mulla pohjakoulutus on pelkkä kansakoulu,
No siihen aikoihin nuorena silläkin koulutuksella olisi muitakin hommia saanut, enää nykyään ei saa. Mutta että kyllä siinä on tullut monesti mieleen jälkeenpäinkin, että voisiko mä jättää nämä näkijän hommat ja siirtyä johonkin kunnialliseen työhön. Mutta että se tarve auttaa ihmisiä. Nimenomaan mä koen, että se on niin kuin näkijän tärkeä homma, tämä auttaminen. Ja sitten kun selvänäkijöillä käydään, niin aina pitäisi muistaa tämä, että näkijä ei katso ihmiselle, vaan ihminen ikään kuin viestittää elämänkirjaa se näkijälle, joka sitten sitä asiakkaan tarjoama elämänkirjaa lukee ja tulkitsee asiakkaalle. Kyllä. Sama juttu kuin medioista, noissa ei voi niin kuin sanoa, että nyt tulin sen tähden, että välität vaikkapa isältäni viestin, että tuntuu, että nyt isällä on viesti ja se ei toimi. Sieltäkin tulee niin kuin tärkeysjärjestyksessä. Ja monta kertaa meidän ihmisille hyvin vieraiden ajattelumallien mukaan, niin tulevat tärkeysjärjestyksessä nämä tulijat. Kyllä. Sitten harjoittaa kiinnostossa tuntuu pahalta, että aivan kuin pettäisi ihmisen, koska ei voi tarjota sitä, mitä ihminen pyytää. Näkijän on tietysti, se ykköskysymys on ollut, se oli silloin nuorena 35 vuotta sitten, ja se on tänä päivänäkin se, että kun asiakkaista yli 90% on naisia, ja niistä suurin osa on tuollaisia 25-45-vuotiaita naisia, niin ensimmäinen kysymys tietysti on se, että saanko mä miehen. Sitten jos mies on, niin kysymys, että pääsekö mä siitä vihollisesta eroon jollakin tavalla. Ja sitten jos on niin sanottu vieras mies, että ottaako se mun vai valitseeko toisen. Eli se on tämmöinen avainkysymys ja täytyy joskus kyllä ihan rehellisesti sanoa, että joskus tympii kyllä se kysymys, että mä oon monella sanottiin, että kyllä sä kysyt, onko sulla jotain tärkeää asiaa, mistä erityisesti haluaisit kysyä, niin monesti nyt sanonutkin, että sulla on kuitenkin tärkeä asia varmaan nämä mieshommat, että otettaisiko nämä nyt tästä ensin, niin tämmöinen homma. Aivan. Mitä itse ajattelet tavallaan nykyajan ihmisistä? Ottavatko he vastuun omasta elämästä vai meneekö se monesti sitten niin, että kysytään joka asiaa selvänäkijältä? No kyllä näitä on paljon ihmisiä, jotka kysyvät lähes kaikki elämän varsinkin tärkeät ratkaisut selvänäkijältä. Ennen vanhaan tuossa 60-70-luvulla ja vielä osin 80-luvullakin oli se, että ihmiset ottivat vastuuta enemmän omasta elämästään. Nyt ikään kuin haetaan tällaisia valmiita reseptejä muitakin kanavia kuin selvänäkijöiden kautta, mutta myös selvänäkijöiden kautta näitä vastauksia, jotka pitäisi olla valmiita vastauksia. Että ehkä siinä voisi ottaa, hyvin moni ottaa niin kuin vastuun elämästään, omista päätöksistä ja ratkaisuista, mutta mielestäni sitä voisi ottaa vielä enemmänkin. Aivan, aivan. Minkä koet selvänäkijän tärkeimmäksi tehtäväksi auttamistyössä? Kyllä se on tämmöinen ihmisellä niin kuin tulevaisuuden positiivisen uskon valaaminen ja se, että vaikeimpinakin hetkinä, silloin kun tuntuu, että koko maailma kaatuu päälle, on aina tulevaisuus, joka on positiivinen ja myönteinen tulevaisuus. Joskus se vaatii uhrauksia, mutta nekin uhraukset kääntyvät aina niin kuin voitoksi. Että semmoinen auttajan työ, se on niin kuin se tärkein työ. Olen monesti sanonut, että tässä pitää olla sekä psykologi, lääkäri että pappi ilman koulutusta monta kertaa ja vielä tuomarikin, kun on näistä lakiasioista kysymys. Mutta se, että kyllä mä koen sen erittäin tärkeänä työnä ja se, jos siitä nyt sitten saa jonkin verran palkkiota, että pystyy laskunsa maksamaan ja elämästä selviämään niin kuin taloudellisesti hengissä, niin se ei ole se tärkein asia,
vaan tärkein asia on ihmisten auttaminen ja tukeminen. Voisitko nostaa yhden mielenpainuvimman auttamiskokemuksen, jota olet näkijän työssäsi tehnyt? Niitä on kyllä aika paljon, mutta yksi sellainen oli, että silloin kun Estonia upposi, muistaakseni 94 syksyllä, jos en väärin muista, niin pikkusen ennen mulla kävi asiakkaana nuori nainen, joka oli tilannut, niin kun hän oli virolainen nainen, joka oli tilannut matkan Estonialla tuonne Tukholmaan juuri sinä iltana. Siinä tuli, kun katseli hänen vasemman käteensä viivaa ja siinä niin kuin tätä kohtaloviivaa, niin siinä tuli silloin selkeästi kuva niin kuin laivasta, joka aivan kuin pyörii siinä merellä. Valtavan korkeat aallot ja se laiva niin kuin pyöri hallitsemattomasti. Sanoi sitten sille naiselle, että jos sä pystyt vaan siirtämään niin kuin sitä keikkaa päivän pari eteenpäin, niin kyllä mä nyt suosittelisin, että tämän reissun, kun se ei ollut mitenkään sidottu tiettyyn päivään, niin siirtäisit vaikka sinne syyskuun loppuun 30. päivän paikkeelle, että sitten ei enää niin kuin laiva pyöri. No tämä nainen sitten onneksi otti siitä neuvoa ja opetusta ja sitten siirsi sen matkansa. No sitten päinvastaisista asioista on yksi semmoinen kokemus sillä tavalla, että kun oli tämä tsunami Taimaassa, sinne oli menossa perhe, jossa oli kaksi lasta ja nainen ja mies. Tämä nainen kävi muutama päivä ennen, kun he sinne lähtivät silloin joulukuulla asiakkaana. En nähnyt yhtään mitään niistä kädenviivoista, mutta kuin se, että viivat loppuivat. Ja ei kerta kaikkiaan mitään. Totta kai tiesi logisesti, että kädenviivat jatkuvat, mutta kun katsoi sitä kädenviivaa, niin kaikki niin kuin loppui. Se on aina merkki siitä, että ihminen poistuu tältä ajasta, kun näen sen viivan loppuvan. Varoittelin tätä naista, että olisiko sittenkään viisasta lähteä sinne Taimaahan nyt, että sinne ehtii kyllä sitten myöhemminkin. Ja kuitenkin tämä oli aika kallis matka, niin olivat maksaneet sen matkan jo, ja nainen ei sitä halunnut perheeneen peruuttaa sitä matkaa. Sitten siinä kävi niin surullisesti, että tästä perheestä vain tyttö pelastui. Perheen vanhemmat ja toinen lapsista menehtyivät tsunamissa. Ne on aina semmoisia surullisia asioita. Yksi on semmoinen, minkä on muutaman kerran on törmännyt, että asiakkaana käy nainen, joka sanoi, että mies on väkivaltainen, aggressiivinen ja mustasukkainen, että selviänkö mä sen kanssa, niin joskus näkee, että viiva loppuu. Silloin kyllä sanon, että nyt sä teet kaikkein viisaamman ratkaisun, kun eroat siitä miehestä. Se on aina vähän kova sana sanoa niin, mutta joskus on pakko sanoa sillä tavallakin. Ja sitten kun ne jotkut eroavat, mutta sitten jotkut niin kuin ajattelevat, että se oli vain selvänäkijän visio. Ja joskus sen kuulee muuten ja lueskelen alivilehteä ihan kiinnostuksesta, niin sitten joskus näkyy näissä alivin jutuissa tai sitten lehtierikosuutisissa kyseisen naisen tai hänen tuomitun miehensä nimi taposta tai murhasta syytettynä. Tässä on joskus semmoisia, että mä ymmärrän sen, että monet ihmiset haluavat elää ja ennustajien ennusteiden mukaan ei saa elää. Pitää niin kuin elää, mikä itsestä tuntuu oikein, ja elää omaa elämänsä. Mutta joskus kannattaisi kyllä ottaa niin kuin
vaadimista näkijöiden näkemistä asioista. Ja totta kai joskus, koska kukaan ihminen ei ole Jumala, niin näkijät tekevät sitten virheitä, tulee väärinennustuksia ja hyvin usein tuo aika heittää, niin se tekee sitä mullakin. Sitten se siinä se medioistunnoissa on taas se, että vaikka joskus vastaanottaja juuri sillä hetkellä ei tunne tätä henkilöä, joka tulee istunnon kautta, niin niissä nämä tulijat liittyvät aina viestin vastaanottaneeseen henkilöön. Mä ymmärrän sen, että se on joskus hyvin vaikea tunnistaa, jos kyseessä on henkilö, joka on ollut kauan sitten jo pois siirtynyt ihminen, tai jos sitten sellainen, joka kerran elämässään on kohdannut, mutta se kohtaaminen onkin jättänyt sellaisen vahvan yhteyden siihen kohdattavaan, ja kun näissä medioistunnoissa se toimiikin niin päin, että yksikään medio ei pysty ottamaan yhteyttä rajan toiselle puolelle, vaan nimenomaan niissä toimii aina käänteisesti, eli sieltä otetaan tämä yhteys täällä ajassa elävään ja olevaan ihmiseen. Olisiko vielä jotain, minkä haluaisit tuoda esille ennen kuin lopetamme tämän haastattelun? Kyllä mä sanoisin niin, että luottakaa ihmiset omaan itseänne, jotka ovat lähtemässä siihen tilanteeseen, että lähteekö rajatiedon alueelle vai ei, niin lähtekää rohkeasti tähän rajatiedon alueelle. Kiitoksia, Olli. Kiitoksia. Kiitoksia. Mm-hmm.